No siis, eihän tämä nyt helppo polku oo, mutta on saanut typerämpääkin tehty. Vaikka nyt se Norjan keessä. Pystyisikään tietenkin kuvaamaan ja sunkkaamaan yhtä aikaa, joten mihin mä saisin tän kameraa silleen. Olisikohan tuosta. Tää on varmaan kiva, jos akillesjänteet kipiinä. Ensimmäistä 700 metriä tullut. En muuten edes kattonut kuinka pitkä tää on. Päästin mä sitten jonnekin talousmettäalueelle. Täällä on vasta ajaa. Jos on tunkkaaminen on näin helppoa, että voi yöllä käydä hukata. Päästään vaan ajaa. Vaikka juosta. Ja sitä polkupyörää ajettiinkaan. Otan tuon tuosta ja sitten menoksi. Pystyy ajamaan ainakin monta metriä. Vähän kivikkoista taas tuohon. Rikkoa renkaita ja sitä mä olen täällä. Joo. Vapaarataskin laulaa. Melko harvinainen ääni tällä puolella, Veikka. Mahuttisiko ne tuosta läpi? Ei näköjään mahuttu. Ei hajonnut mitään. Mä en tästä kuitenkaan pääse tuosta. Voisi kiertää, mutta me ei levennetä polkua. Rikota. Ilmapulloa. Se on taas semmonen kivi, ettei kannata. Koska sitä jaksa katsoa, että paljonko se matkaa. Tum. 2,5 kilsaa Linnuntietä vielä yhteen suuntaan. No, onko vielä vaihtunut vähän vaihehuonosta? Mä joo. Tiukka. Taipuuko. Ei oikein. Hyppää tää niin tiukkaan perässä. Niin, elikkä varmaan 3 kilsaa vielä matkaa yhteen suuntaan kaumaa. Semmonen vajaa 4 kilsaa. Kokonaismatka siis. Koska nyt on tultu jo se ensimmäiset 900 metriä. On täälläkin varmasti muutkin ajanut. Näin. Helppoa ja kivaa polkua. Keskitytäänpä ajamiseen, pistäänkö mä pois. Meillä on sitä tällaista, mitä niinku pystyis ajamaan, mutta miten sitä ei viikin sitä tähän muuta tulla vaikka alasta. Tunnista tätä pitkään. Mutta nyt varsinkin kun yrittää kuvaa tänne. Ajaminen onnistuu tähän kyllä, kuvaaminen onnistuu, mutta ei molemmat kovin häivisti ainakaan.
Tästä nyt taas ajetaan vähän matkaa. Aika hienoa paikkaa. Pätkää. Me tänne mennään. Ja sitten taas suon läpi. Uppaako? Ajamalla läpi. Vähän meni sulla sen vähän. Tässä vaihe mulla on joko pienen tai tosi pienen. Nouse. Joko me lähdettäis nousemaan? 276 sen nousi. Mitä tykkäät oot sä? Tuleehan sieltä porukkaa viimein. Minä ja ootin, että ootin tolleen pari kilsaa sitten, että tuli sitten. Onko se ollut kiva? Mikäs tässä? Niin. Mukava pikku Tunkkaistis. Niin, vähän perustelyä jalkoja. Joo, vähän vaihtelua tuolle polokelmissa. Niinpä. Saahan tätäkin polokia. Tullut monta pätkää, missä on ollut kiva ajaa. No joo. Ehkä. En oo koittanut. Tää on kyllä sen näköinen, että olisi vaikka läskilläkin vaan koittaa mennä alas. Ainakin tässä kohti. Näyttää taas vähän kivikkoisemmalta tuolta ylös. Mäkipääkö siellä mennään ylös? Se mäkipää oli vähän yli. Tuolla toi... Onko se Sakar? Niin se. On paljon samaa matkaa minun. Joo. Hyvä. Mutta ei muuta, se mieni, mä en pidättele sua tässä. Joo. Haluat kuitenkin kiirehtiä sinne alas. Jes. Moro. Korjataan edes toinen. Mites täällä menee? Huomassa paremmin niin kuin näkyy tästä. Suuntaa jo alaspäin. Aijaa. Vaan ei ole. No ei oo enää. Tätä alkaa on näkymään. Niin, joo, mä vasta nyt katon ekan kerran taaksepäin. Joo. Eikä sinne jatketaan ylöspäin. Tsemppiä. Ai. Hienoa. Vanha palotornin tai kolmiomittaustornin tai jonkun kämpän. Joo niin. Täällä ollaan nyt vähän yli 400 metriä. Tetsin mukaan korkeus 412. Vielä vähän matkaa. No, pitäis kehittää tosiaan joku parempi systeemi tähän kuvaamiseen. Se on kun menee tää teknistä maastoa. Toki en vaan enää ole teknistä. Taas se mäkipää. Onko se tullut jo? Alas ei kai sama. Mutta täällä kanssa täytyy olla. Siellähän se on. Hyvää sitä. Täällä on aika nättiä. Yhdellä kädellä samalla pasupalaa syöden koko matka. Aika lailla joo. Eipä nyt ole pasupaloja mukana. Tämä riitti joo. Kyllä, sä vois sanoakaan, mutta... Tässä ovat 2 lampea. Kyllä. Ja kuusimetsä näkyy tuolla. Ilmeisesti. Se on melkein valaistuna tällä hetkellä auringossa. Joo. No minkälainen fiilis sulla oli itsellä tästä? Oletko aikaisemmin, siis olet käynyt täällä, mutta oletko pyörän kanssa? Siis silloin oikein juhannusviikolla. Niin kävit myös pyörän kanssa? Kyllä, täällä. pyörän No kanssa niin, täällä. oikein. Silloin oli
toi 5 astetta lämmintä eikä yhtään hyttystä. Jännä, Nyt on melkein 15 ja aika paljon hyttysiä. Jännä kyllä. Ja mistä nuo ötykset tuli? on... No ei ollut mun mielestä tavallisia sääskiä tuossa, mitä oli rinteessä. Joo, se on kai se on niinku suora auringonpaiste ja melkein 15 lämmintä, niin vähän erilaista kuin mitä kuvittelin. Mä lähdin täältä pakkasella pois silloin juhannusviikolla. Nyt aurinko on tuolla, silloin se oli tuolla, mutta about yhtä korkealla. Aivan. Ja sit mukavaa, hienoa, helppoa, kivaa. Joo. Kaikkea tällaisia adjektiiveja. Helpompi tämä on paljonko se Norjan oikaisu viime vuonna. Joo, vaan että täällä on vähän enemmän tapiikkia. Täällä? Voi olla nyt tosiaan. Hyvä, lähdetään sitten alas. Varmi käyty.